Hei kaikille, mä oon Tarja Holmgren ja mä oon kokemusasiantuntija FinFami Uusimaalla. Ja mä haluan kertoa teille mun kokemustarinan. Ja mun kokemustarina on 23 vuoden mittainen. Meidän perheessä sairastaa mun puoliso ja kolmesta lapsesta kaksi tytärtä. Ja mä haluan kertoa teille sen, että mitkä sellaiset keinot ja toimintatavat on auttanut mua mun elämänmuotoilussa niin, että mä jaksan elää tässä arjessa. Ja toisaalta mulle on todella tärkeää se, että näistä asioista puhuttaisiin niiden oikeilla nimillä. Mielenterveyden sairaus ei ole ongelma tai häiriö, se on sairaus ja siihen tarvii apua ja ammattilaisia auttamaan elämässä eteenpäin. Ja mä oon jakanut tämän mun esityksen kolmeen eri tasoon. Mä haluan käydä kummaltakin puolelta näitä asioita läpi. Mä haluan kertoa sitä, mikä on vaikeeta, ja toisaalta mä haluan kertoa sen, mikä auttaa mua elämässä eteenpäin. Ja ihan ensin mä haluan aloittaa siitä, että mitkä asiat on tuottanut mulle tuskaa. Ja sitten toisaalta, mitkä on saanut aikaiseksi sen, että mulla on tullut turvallinen elämän olo. Ja ehkä semmoinen isoin asia on se, että mä oon ollut aika usein näkymätön. Mua ei ole kuultu. Kukaan ei ole oikeastaan kysynyt multa, että miten sä voit ja kuinka sä jaksat. Ja sitten toisaalta, kun nämä asiat on uusia ja tulee paljon tietoa, niin olisi ollut tosi tärkeää tietää se, että minkälaisia oireita tähän sairauteen kuuluu. Miten ne vaikuttaa sun arkielämään ja toisaalta myöskin se, että kun tähän sairauden hoitoon kuuluu paljon lääkehoitoa, niin mitä ne lääkkeet aiheuttaa ihmiselle, myöskin muita erilaisia sivuvaikutuksia, jotka voi olla ihan fyysisiä. Ehkä meidän perheessä on ollut semmoinen tilanne myöskin, että kun se diagnoosin saaminen saattaa kestää aika monta vuotta, tyttären osalta se kesti 8 vuotta, niin tulee semmoinen olo ja tunne, että kukaan ei oikein hallitse sitä kokonaisuutta. Ihmistä ei hoideta yksilönä, vaan se on semmoinen hallitsematon, personoimaton tilanne, missä niinku se potilaskaan ei saa sitä hänelle soviteltua hoitoa. Kukaan ei tee kokonaissuunnitelmaa ja toisaalta myöskin sellainen niinku määrätietoinen ennustettavuus, joka on tietysti välillä vaikeaa, mutta ainakin tietäisi, että toimitaan näin ja tänä päivänä tapahtuu tämmöinen asia. Ja sitten myöskin, mikä on ollut semmoinen tuskan paikka, niin jos ollaan ja joudutaan osastohoitoon. Eli mitä siellä tapahtuu, miten se menee se päivä ja miten siellä niin kuin kohdellaan ihmistä. Se on ollut tosi vaikeaa. Ja myöskin semmoinen asia, että semmoinen taloudellinen turvattomuus. Se, ettei tiedä, miten asioita hoidetaan, kun tietysti aikuiset tyttäretkin sairastaa, niin ne ei välttämättä itse pysty huolehtimaan omasta taloudestaan. Mutta sitten toisaalta siellä on ollut turvaelementtejä, koska tasapainohan näissä asioissa on tosi tärkeä. Meillä on ollut se onni, että me ollaan päästy mielenterveyspoliklinikan vakioasiakkaiksi. Me on jopa aina välillä naurettu, että saadaanko me kanta-asiakaskortti, kun tulee uusi potilashoito. Meillä on ollut oma hoitaja, säännölliset tapaamiset ja sitten toisaalta myös mä oon voinut omaisena osallistua hoitoon. Toki mä oon vähän poikkeuksellinen leijonaemo, että välillä olen jopa tunkeutunut mukaan hoitokokouksiin ja muihin, koska siellä on semmoinen tilanne, että se potilas ei välttämättä aina itse hahmota, kuinka paljon asioita sieltä kerrotaan ja miten ne vaikuttaa sen elämään. Ja sen takia se on hyvä, että siellä on tulkki ja toiset korvat kuulemassa, mitä voi tehdä. On tehty erilaisia auttavia toimintasuunnitelmia
Ja toisaalta sitten me ollaan saatu tukea, me ollaan käyty itse erilaisissa tukiryhmissä ja saatu erilaisia kursseja, joilla on sitten voitu oppia niitä elämänohjauksen taitoja. Ja tämähän on semmoinen sairaus, että pitää hyväksyä se, että elämää ei voi hallita. Elämää voi ainoastaan ohjata ja se riittää. Mä oon itse kouluttautunut valmentajaksi, joka auttaa mua aika paljon ymmärtää näitä asioita. Ja sitten toisaalta meidän voimavara ja turva on ollut se, että meillä on tosi iso mehenki. Me ollaan päätetty, että me ollaan tämmöinen perhe ja meillä on yhdessä hyvä. Ja myöskin huumori on auttanut, että kyllä se päivä alkaa paremmin, kun kysyy toiselta, että oot sä tänään ottanut sun happy pillsit, niin ei ehkä tunnu ihan niin pahalta. Ja toisaalta mä oon ollut itse ihan älyttömän suunnitelmallinen ja aktiivinen, jotta me saadaan semmoinen jonkunlainen viitekehys meidän elämälle. No, tietoa on pitänyt hankkia tosi paljon. Mä oon lukenut ihan älyttömän paljon kirjoja ja toisaalta mä oon osallistunut FinFami Uusimaan kursseille. Mä oon käynyt puolisoryhmän, me ollaan käyty vanhempiryhmä, mä oon käynyt vertaistukiryhmässä ja ennen kaikkea mä sain mahdollisuuden kouluttautua kokemusasiantuntijaksi. Mutta on täytynyt pohtia sitä, missä roolissa mä milloinkin olen. Olenko mä omaishoitaja, olenko mä vanhempi, olenko mä puoliso, mikä mä oikeastaan olen. Ja tosi tärkeä oppi tässä meillä on ollut se, että on pitänyt ymmärtää se, että kuka puhuu. Koska välillä ne sairastuneen oireiden ollessa pahimmillaan, niin sä et tiedä, kuka puhuu. Ja se kysymys, kun sä kysyt, että kuka puhuu, niin se helpottaa aika paljon sitä arkielämää. Lääkärit ja hoitajat, niistä on ollut tosi paljon apua ja ne on jakanut paljon tietoa. Mutta samoin nykymaailmassa niin kuulun erittäin moneen Facebook-ryhmään, jossa voi kysyä arjen pieniä neuvoja ja apuja. Ja toisaalta myös luonnot antaa paljon tietoa. Ja myös tosi tärkeää, että tietää, mitä siellä potilaan maailmassa tapahtuu. Eli mä seuraan aika paljon Mieli ry:n viestintää ja asioita, mitä ne kertoo. No, tärkeää on myös se, että mä opin soveltaa näitä taitoja. Ja semmoinen yleisekin semmoinen muutosmyönteisyys asioille. Mulla on oikeus omaan erillisyyteen. Meillä on tunnussana vaikeisiin tilanteisiin, joka toimii sillä tavalla, että myöskin se toinen osapuoli huomaa, että nyt ollaan ehkä ylittämässä rajoja. Törmäyskursseista voi oppia aika paljon. Itse myötätunnon harjoittaminen on ollut tosi tärkeää. Oonpa mä laatinut itsellekin myös hyvinvointisuunnitelman, joka on kirjallinen, että mun ohjausvoima säilyy. Mä oon pyytänyt apua 360 astetta. Paljon sukulaisilta, ystäviltä, kavereilta, ne on auttanut mua omaisena tosi paljon. Mutta mä oon päättänyt, että mä oon ensisijaisesti äiti ja puoliso, en omaishoitaja. No, onko sateenkaaren päässä aarteita? Omien tunteiden ohjaus on ollut tosi tärkeää. Tähän liittyy hyvin paljon häpeää, ahdistusta, syyllisyyttä, pelkoa ja ehkä suurin tilanne on se, ettei vaan katkeroituisi. Mutta mä oon yrittänyt miettiä, että kaikki tunteet on tärkeitä ja ne vaan ohjaa, ne tuo mulle viestin, että mä en jää niihin jumiin. Mä yritän harjoittaa hyväksymistä ja anteeksiantoa sillä tavalla, että nämä asiat on semmosia, mihin mä en itse voi vaikuttaa. Mä oon päättänyt ja me ollaan päätetty, että sairaus ei ohjaa meidän elämää. Me muotoillaan meidän elämä niin, että me voidaan elää riittävän hyvää elämää. Mä valitsen joka päivä, että mä rakastan. Välillä se on tosi vaikeaa ja raskasta, mutta silti se on se kantava voima. Toivoa. Mä oon miettinyt, että mitä Tarja tarvitsee tai mitä muu, kuka tahansa mielenterveysomainen tarvitsee. Yksinkertaisia asioita. Läsnäoloa, kuuntelua ja kuulemista, jotka antaa meille mahdollisuuden tasapainoon ja mielen rauhaa.
onnellisuuteen ja myöskin sellaiseen arvostavaan itsensä kohtaamiseen. Meissä ei ole mitään huonompaa, eikä se erilaisuus ole sillä lailla mikään kompastuskivi. Tässä ja nyt elämäntapa, se on tosi tärkeää, koska menneisyydessä ei ole mahdollisuutta eikä tulevaisuutta voi käsikirjoittaa. Pitää nähdä, että vaikeuksista voi löytää tien viisauteen. Mitä se viisaus mulle on? Se on sitä, että mä ymmärrän, että mä pystyn ja mä kykenen. Ja välillä on huonoja päiviä ja useimmiten sitten taas on niitä parempia päiviä. Ja mulla on ollut tosi tärkeää tämä mun roolitus. Ja oikeastaan mä haluaisin lopuksi jakaa mun nuorimman tyttären viestin mulle. Hän on sanonut mulle, että olet minulle hyvä äiti, koska kuuntelet mun huolia, annat hyviä neuvoja, huomaat, kun mulla on paha olla, vaikka en sanoisi mitään, ja sun kainalossa on turvallista.